Moikka. Mä rukoilen tähän alkuun taas, että Jumala johtaa, mitä mä puhun. Pyhä Henki, johdata saa. Isi, sä oot sanonut, että missä Herran henki on, siellä on vapaus. Anna tähän tulla se sun vapaus. Anna oikein tulla semmonen käsin kosketeltava vapaus. Anna tähän Jeesuksen veren suoja myös mun ylle ja tämän videon ylle. Ja anna suoja kaikilta häiriötekijöiltä. Ja anna suoja, Isä, Jeesuksen veren suoja myös kaikkien niiden elämän ylle, jotka katsoo tämän videon. Ja Isä, viettää taas Jumala oikea aikaa. Niin lähetä sun enkelit viemään oikea aikaa tämä video oikeille ihmisille. Auta, Isi, meitä kaikki ottamaan vastaan, mitä sä haluat puhua. Sä saat Pyhä Henki vapaat kädet. Mut kiitos, Isä, että sä et kuitenkaan ohita mun persoonaa, etkä mun persoonallisuutta. Ja sä haluat, että mä oon sille uskollinen myös. Niin kuin sillä tavalla niin kuin itselleni myös. Isi, auta, että mä osaisin selittää, mitä mä aion tässä selittää. Tai mitä sä johdatat, että mä puhun. Ja anna tähän, Isi, sun läsnäoloa. Pyhä Henki, avaa meidän silmät, mun ja kaikki, jotka katsoo tän, niin näkemään Jumala sut ihan eri tavalla. Sillä tavalla kuin ei koskaan aikaisemmin. Avaa meidän silmät, Jeesus, näkemään sut. Ja avaa meidän sydämet ottamaan vastaan. Isi, auta, että me voitaisiin tässä istua hetken aikaa vähän niin kuin sun jalkojen juuressa. Että me voitaisiin levähtää hetkinen ja istua tässä sun jalkojen juuressa vähän aikaa. Ja että me voitaisiin jättää kaikki meidän taakat tähän. Ja vaan hetken aikaa vaan olla. Ja levätä. Anna tähän, Isi, sun läsnäolo. Anna, Isi, tämän sun läsnäolon parantaa. Isi, kutsu meidät esiin, ne meistä, jotka ollaan jotenkin ollaan niin kuin hukattu itsemme tai me ollaan niin kuin kadottu jonnekin. Tai me ei oikein tiedetä, Isä, enää ketä me ollaan tai missä meidän rajat kulkee tai missä meidän persoonallisuus menee. Isi, vapauta meidät kaikista ihmisten tekemistä. Tai ihmisten laittamista ikeistä. Semmoisista, mitä sä et ole koskaan tarkoittanut meille kellekään. Jumala, anna sun hengen tai anna sun voitelu vaan murtaa kaikki ikeet. Jumala, puhu meille totuutta. Rakkaudessa. Totuus tekee vapaaksi. Mut sun rakkaus parantaa. Ja sun rakkaus myöskin muuttaa. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Ota sä tää aika ja tila ja hetki hallintaa ja tää video hallintaa. Jumala, kiitos, Jeesus. Aamen. Mä katsoin äsken tämän tosi vanhan leffan. Se oli tuolla Disney-kanavalla oli semmonen, että ilmeisesti olisiko tää leffa niin kun aika lailla näihin aikoihin tasan 25 vuotta sitten niin kun julkaistu. Niin ikään kuin siinä oli semmonen ikään kuin ehdotus, että haluatko katsoa tai muistella, tai niin kuin, että 25 vuoden kunniaksi tai jotenkin niin kuin näin. Ja se oli tämä vanha leffa, tämä hetkinen Morsian karku teillä. Ja ehkä monet teistä on sen nähnytkin. Ja mä oon nähnyt sen silloin joskus aikanaan. No varmaan just silloin 25 vuotta sitten, mutta totta kai, ja tietenkin mä oon nähnyt sit sen myöhemminkin sit vanhempana, ja nyt mä katoin sen uudelleen, ja nyt mä näin sen taas, katoin sitä taas eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja Jumala antoi mun niinku valtavan kauniin lahjan, mä kohta kerron,
mitä mä niin kuin oivalsin tässä, oli tiettyjä juttuja tässä leffassa, ja Jumala puhui mulle. Jumala antoi mulle erittäin kauniin lahjan tavallaan sen kautta tossa, ja oikeastaan jo ennen sitä, kun hän alkoi puhua mulle tietyistä asioista, ja mä haluan niin kuin jakaa niin kuin sen, antaa tavallaan sen saman kauniin lahjan niin kuin jakaa nyt teille. Mä en tiedä, kuinka hyvin mä pystyn tätä, enkä mä pystykään sillä tavalla, kun Jumalan täytyy tavallaan se viesti meille itse kullekin tuoda niin kuin just sillä tavalla, kun meillä jokaiselle yksilöllisesti se pitää tuoda. Mutta mä nyt yritän niin kuin mitä mä koin, että Jumala niin kuin puhuu ton leffan kautta. Mistähän mä nyt aloittaisin? Mä mietin tätä aihetta. Tässä on siis tapahtunut muitakin juttuja ja mä oon kuunnellut jotain videoita ja sitten tuli toi leffa. Ja niin kuin tavallaan mä huomaan, että kun Jumala puhuu niin, kuin niin monen eri asian kautta ja hän puhuu tilanteiden ja ihmisten kautta ja näin, niin tavallaan tämmöinen niin kuin teema, että ootko sä uskollinen itsellesi? Ollaanko me uskollisia itselle? Tässä elokuvassa tämä morsian karku teillä, niin tämä Mäki, tämä päähenkilönainen, joka aina hän meni, hänellä oli hetkinen 4 vai 5 häät, ja sitten hän karkasi aina niin kuin just ennen kuin hän astui siihen alttarille tai näin, että just ennen kuin hänestä olisi tullut se vaimo ja ne vihkilupaukset siinä sanotaan, niin hän karkasi aina, hän pelästyi ja tavallaan niin kuin kaikki tiesi ja tunsi hänet siitä, että hän aina ikään kuin hän lähti karkuun. Kunnes sitten hän tapasi sen miehen siinä, sen Ike-nimisen miehen lopulta, joka oli oikeasti hänelle se oikea, mutta senkin hän jätti senkin siihen alttarille, koska hänellä oli vielä niitä asioita, mitä hän ei ollut käsitellyt omassa elämässään. Ja sitten kun hän käsitteli ne, niin hän etsi tämän miehen käsinsä ja kosi tätä miestä ja sitten he meni oikeasti. Se oli sitten se mies, jonka kanssa hän meni naimisiin. Ja tavallaan sen elokuvan opetus oli se, että se syy, minkä takia tämä nainen aina lähti karkuun, minkä takia tämä nainen pakeni, oli se, että ylipäätäänkään nämä edelliset sulhaset, niin ne ei nähnyt häntä, kuka hän oli oikeasti. Ne ei nähnyt häntä. Mutta sitten tämä nainen myöskään ei oikein itse tuntenut itse, että hän ei tavallaan myöskään itse nähnyt, kuka hän oli. Ja hän oli sillä tavalla niin kuin hirveän hyvä aina näissä seurustelusuhteissa, koska hän pyrki miellyttämään sitä miestä ja olemaan kaikkea, mitä se mies toivoi. Ja mä uskon, että me varmaan monet tunnistetaan tästä semmoinen malli meidän omasta elämästä. Että varmasti monet meistä niin, ja mä huomasin sen itse sen saman itsessäni, ja et yritetään niin kuin, ja tämä ei nyt päde välttämättä seurustelusuhteisiin tai avioliittoihin, se pätee ihan niin kuin, siis vaikka niin kuin näissä meidän perhesuhteissa tai ystävyyssuhteissa tai työpaikoilla tai missä tahansa me ollaan, niin me saatetaan niin kuin, me yritetään niin kuin olla sillä toisella ihmisellä kaikkea sitä, mitä me ajatellaan, että niin kuin olla sellaisia, että me oltaisiin niin kuin kaikkea, mitä se toinen tarvitsee. Että me oltaisiin ikään kuin sille toiselle se kaikki, mitä se toinen tarvitsee. Plus, että niin kuin tässä elokuvassakin tämä Mäki oli hirveän hyvä, koska hän oli tosi herkkävaistoinen ja näin, niin Hän osasikin, hän oli tosi hyvä siihen, hän pystyi täyttämään sen toisen kaikki tarpeet, koska hän oli semmoinen huomaavainen ja hän pyrki olemaan just se, että mitä se toinen tarvii, niin hän tietenkin tarkkaili ja tutki ja katsoi, että mitä tämä toinen henkilö tarvii, ja sitten hän oli sille sen, hän osasi huomioida tosi hyvin ja rakastaa niin, että se toinen tunsi itsensä tärkeäksi. Ja monet meistä, meillä voi olla just tämä tilanne, että me ollaan tässä kauhean hyviä, mutta sitten me ollaan jotenkin niin kuin, enkä mä sano, että siinä on mitään pahaa, koska se onkin näin, että jos meillä on tällaisia tärkeitä ihmisiä meidän elämässä, rakkaita ihmisiä, niin meidän pitäisikin ottaa selvää
mitkä on sen ihmisen tarpeet ja mikä on sen ihmisen se rakkauden kieli. Millä tavalla se ihminen pystyy ottamaan rakkautta vastaan. Ja sitten sillä tavalla huomioimaan tätä toista niin, että toinen henkilö kokee itsensä rakastetuksi tärkeäksi. Sehän on ihan oikein. Sillehän meidän kaikkien pitäisi tehdä. Mutta mä puhun nyt niinku siitä, että miten niinku sit me voidaan kadottaa ikään kuin myöskin itsemme. Että me aletaan niinku liikaa keskittyä siihen, että jotenkin, että mitä ne toiset ihmiset tarvii, ja että me oltaisiin aina se, joka paikassa, missä me ollaan, niin me oltaisiin aina se, mitä siellä aina sit, missä paikassa sit aina tarvitaankin. Ja voi olla, että me ollaan niinku ikään kuin tavallaan kadotettu se meidän oma ääni, että me ei enää niinku puolusteta myöskään itseämme eikä rajojamme. Ja jos joku kulkee niinku meidän rajojen yli, niin me ei puolusteta itseämme. Että jos me yritetään vaan olla niinku miellyttää kaikkia. Tässä elokuvassahan oli sama, että tämä oli kanssa, hän oli tosi hyvä sydäminen ja kiltti tämä, tosi herkkä ja tämmöinen tämä Maggie. Ja sitten ihmiset niinku, laski hänestä leikkiä sitten aina siellä pikkukylässä, kun hän oli niin monta kertaa melkein mennyt naimisiin, niin en mä tiedä, he ei varmaan ymmärtänyt sitä, niin he jatkuvasti ikään kuin toi ne hänen erehdykset siihen hänen nenän eteen ja vitsailivat ja laskivat leikkiä. Ja kunnes sitten tämä Ike tuli paikalle, tämä mies, johon tämä nainen sitten rakastui myöskin, niin oli ensimmäinen ihminen siellä kylässä, joka nousi puolustamaan tätä naista ja sanoi, että hetkinen, että kuka teistä niin ei ole tehnyt virhe elämässään, että vähän niin kuin samalla tavalla sanoi, että jotenkin niin kuin, että miten hän sanokaa, että ikään kuin että tavallaan, että ne muut ihmiset ei ollut yhtään sen parempi, koska jokainen meistä tekee virheitä täällä elämässä. On ne sitten asias kuin asiassa. Ei me varmaan kaikki tehdä niin samoissa asioissa virheitä, mutta kukaan meistä ei ole täydellinen. Ja jotenkin ehkä sen Aikin esimerkin innoittamana sitten se myöskin myöhemmin tämä nainen pystyi itse puolustamaan itseään. Seuraavan kerran, kun joku vitsaili hänen kustannuksella, niin itse asiassa oli hänen oma isänsä, niin hän sanoi suoraan, niin kuin, että hän sanoi rakkaudella, mutta hän sanoi totuuden ja hän puolusti itseään ja hän sanoi, että älä tee niin, että hän, niin kuin, hän puolusti sitä, niitä omia rajojaan. Ja tämä on tosi vaikeaa, että jos on niin kuin, vaikka elämässään kokenut, että ei ole saanut niin kuin, sellaista, että jotenkin kokenut, että ei ole niin kuin koskaan tullut täydellisesti hyväksytyksi omana itsenä. Niin sitten sitä hakee niin kuin sillä tavalla niin kuin ihan tuntemattomiltakin ihmisiltä, että ikään kuin yrittää olla kaikkea sitä, mitä ajattelee, että se toinen ihminen haluaa. Mutta sitten me tavallaan, niin kuin, että ollaanko me enää niin kuin tosia itsellemme ja mikä on se meidän oma persoonallisuus. Tämä nainenkin oli ikään kuin kadottanut sen, että hän ei edes itse asiassa tiennyt, minkälaisista kananmunista hän tykkää, ja hänen piti selvittää, että mitkä on ne hänen unelmat niin kuin hänen elämän suhteen, mitkä on hänellä tärkeä asia, mitä ei, ja minkälaisista kananmunista hän tykkää. Tämä oli hauska esimerkki siinä leffassa. Ja hänellä selvisi ne kaikki. Ja sitten kun hänellä selvisi ne, niin hän etsi käsinsä sen miehen, ja itse asiassa kosikin sitä miestä, ja ne meni sitten naimisiin ja näin. Ja he olikin tosiaan tarkoitettu toisilleen. Ja se mies oli niin kuin ainut ja se oli ensimmäinen, joka oli nähnyt hänet omana, että semmoisena kuin hän oikeasti on. Oli nähnyt hänet. Ja me kaikki ansaitaan tulla nähdyksi sellaisena kuin me ollaan. En mä väitä, että koska mä en usko, että kaikki ihmiset koskaan täällä maailmassa näkee meitä sellaisena kuin me oikeasti ollaan. Mutta ainakin ne tärkeimmät, meidän tärkeimmät ja läheisimmät ihmiset tai puoliso tai tyttö tai poikaystävä tai meidän ystävä, niin et nämä ihmiset ansaitsee ja niin kuin me ansaitaan tulla nähdyksi sellaisena kuin me ollaan oikeasti. Että meidän ei tarvitse esittää jotain toista, jotta se toinen henkilö hyväksyisi meidät. Ja sitten mä mietin niin kuin tätä, kun mä yhtäkkiä, kun mä olen ennenkin puhunut tästä, että kun mussa on sellaista ja mulla on semmoinen suorittamistausta. Ja jotenkin mä huomaan, että
hengellisyydessä yleensä, niin joka puolella siis, erilaisissa suunnissa ja kirkoissa ja seurakunnissa, mun mielestä joka paikassa, on hirveän paljon, ei kaikki, mä tarkoitan, että siellä on myös niin kuin sellaista ikään kuin ajatusta, joka tulee sieltä joskus, tai me saatetaan napata se, jos me ollaan tällaisia ihmisiä, että me otetaan niin kuin ikään kuin siitäkin hengellisyydestä semmoinen, että meidän täytyy, että me ruvetaan suorittaa tai me aletaan niin kuin samalla tavalla niin kuin ikään kuin Jumala, yritetään niin kuin miellyttää myös Jumalaa samalla tavalla kuin näitä ihmisiä. Että me yritetään niin kuin olla jotakin, mitä me ei olla Jumalan edessä. Ja sitten me saatetaan kuunnella jotain opetuksia tai lukea Raamattua tai jotain. Ja jostakin niin kuin sit tulee yhtäkkiä, niin kuin, tai me saatetaan alkaa kuulla toisten ihmisten puheetkin silleen, vaikka voi olla, että ei ne välttämättä alun perin ole sellaisia, mutta me kuullaan sillä tavalla, että nyt meidän täytyy tehdä näin ja meidän täytyy nyt tehdä noin ja nyt meidän täytyy, kun me tehdään tämmöinen juttu, niin sitten Jumala hyväksyy meidät. Sitten me ollaan niin kuin onnistuneita. Sitten hän vastaa meidän rukouksiin tai sitten me saadaan joku asia tai muuta. Ja kun ei ole kysymys tästä, että se menee, niin kuin, menee hirveän helposti semmoiselle niin kuin lainalaisuuteen ja Jumala on ainakin mulle puhunut viime aikoina just siitä, että miten niin kun mä oon huomannut ja nähnyt itsestäni koko ajan enemmän ja enemmän, että mä oon niin, niin monta kertaa uskoton Jumalalle. Mä oon myös uskoton omalle itsellenikin, sekin pitää paikkansa. Mutta sit mä oon myöskin uskoton Jumalalle, että mä en ole ollut uskollinen. Ja olen ollut uskoton monille ihmisillekin ja tehnyt väärin. Et mä en ole täydellinen. Ja vaikka kuin yrittäisi välillä tehdä oikein, niin sitten kuitenkin, jos jossain asiassa tekee oikein, niin sitten tekee taas jossain toisessa asiassa väärin. Ja sitten se tuntuu välillä, mä oon huomannut, että taakkat on tullut niinku raskaammaksi ja raskaammaksi. Ja mä en usko, että se on sattumaa. Jumalahan haluaa vapauttaa meidät kaikista semmoisista vääristä ikeistä ja vääristä kuormista, mitä me kannetaan. Mä uskon, että Jumala on varmaan, ainakin mun kohdalle, mä uskon, että jos sä koet, että sun elämässä on sama juttu, niin voi olla, että Jumala tekee samaa sunkin elämässä. Niin väli tulee silleen, että mä sanon, että Jumala, että mä en jaksa enää. Ja tuntuu niin kuin semmoinen, että häälyy niin kuin päällä semmoinen, niin kuin, että tuntuu, että ikään kuin tulee semmoinen olo, että Jumala, että mikä on tarpeeksi. Et mikään, mitä mä teen, ei ole tarpeeksi. Et koska tämä loppuu. Et kun huomaa, että yrittää niinku ansaita niitä Jumalan rukousvastauksia tai jotain asioita, vaikka mitä hän on luvannut tehdä, niin ikään kuin kuitenkin vaistomaisesti yrittää vaikka rukouksilla tai paastolla tai jollain, että niinku elää oikein tai tekee niin tai tekee näin tai mitä ne sitten ne asiat onkaan, niin me saatetaan yrittää niinku just ansaita niitä vastauksia. Ja sitten jos ei niitä vastauksia tuu tai ei ole vielä tullut, niin sitten ajattelee, että no, se varmaan johtuu siitä, että mä oon niin syntinen, että mä en ansaitse vastausta. Ja se ei just nimenomaan ole totta. Jeesus tuli tänne maailmaan syntisten takia. Ja hän sanoi just näin, että tavallaan se, että hän sanoi, että terveet ei tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ja että hän on tullut tänne maailmaan, ei tuomitsemaan tätä maailmaa, vaan pelastamaan sen. Ja että hän on tullut tänne maailmaan syntisiä varten. Että syntiset tarvii häntä. Elikkä jos säkin koet, että sä koet itsesi niin kuin näin syntiseksi. Oot sä sit uskossa tai et, niin ei se haittaa, koska silloin just nimenomaan Jeesus voi sua auttaa. Ja se Jeesuksen rakkaus ei ole niin kuin millään tavalla ansaittavissa, eikä se ole ostettavissa, vaan se on lahja. Ja sellaisten ihmisten kuin paljon suorittaa ja yrittää olla niin kuin hyviä ja tehdä kaiken oikein ja muuta, niin on tosi vaikea
ottaa vastaan lahjoja. Ellei he koe, että he on ansainnut sen, mutta voi olla, että silloinkin on vaikea ottaa vastaan. Mutta saatikka sitten silloin, jos kokee, että on tosi syntinen ja epäonnistunut. Mutta Jumala haluaa antaa. Ja mulla kun selvisi, mä koin tänään, tämä oli tosi uskomaton juttu, niin yhtäkkiä mä koin ainakin jonkun aikaa, että mä koin, että mä oon ihan vapaa. Ja mä koin, että hyvänen aika, että mä oon ymmärtänyt kaiken väärin, että Jumala ei anna niitä rukousvastauksia tai auta mua, mitä tarpeen mulla on, tai pyyntöjä, tai jos mulla on hätä jossain asiassa tai muuta, niin ei hän niin kuin vastaa mulle sen takia, että mä oon niin hyvä uskovainen, tai että mä olisin vaeltanut oikein, tai jotain tällaista. Vaan hän vastaa mulle niin kuin ihan vaan sen tähden, että hän rakastaa mua. Ja jotenkin, että mä koin niin kuin sellaista rakkautta, sellaista niin kuin ansaitsemuota, mutta sellaista, että Jeesus rakastaa mua tällaisena keskeneräisenäkin. Että Jeesus rakastaa mua, että vaikka mä en kaikkea vielä hiffaisi ja vaikka mulla olisi suorittamista, hän rakastaa silti mua. Ja ettei hän rakasta mua vasta sit, kun mä oon täydellinen tai kun mä oon ymmärtänyt kaiken. Tai jos joku alue mun elämässä on niin kuin jo valmis, mutta joku toinen alue on ihan kesken. Tai joku muu alue on rempalaa. Niin se ei haittaa. Sama juttu sun elämässä. Koska Jeesus rakastaa sua koko ajan. Eikä hän kiellä sulta, eikä meiltä keneltäkään, niin hän ei kiellä apuaan. Vaan hän auttaa meitä niin kuin joka alueella, niillä ikään kuin valmiilla alueilla meidän elämässä, mutta myöskin niillä keskeneräisillä alueilla. Ja hänen armo riittää. Jeesuksen armo riittää. Se peittää syntien paljouden, se peittää myös meidän heikkouden. Se peittää meidän niin kuin keskeneräisyyden. Ei Jumala rakasta sua. Niin kuin, että hän rakastaisi niin kuin sua sit enemmän, kun sä oot onnistunut paremmin. Tai kun susta on tullut täydellisempi tai jotenkin synnittömempi tai pyhempi. Niin Jeesus rakastaisi sua sit enemmän, koska hän rakastaa sua. Jumala rakastaa sua koko ajan yhtä paljon. Jumala rakastaa sua koko ajan yhtä paljon. Mut me ei vaan nähdä sitä eikä ymmärretä. Niin kuin Jeesuksen tähden, koska Jeesus oli jo se täydellinen uhri. Ja Jeesus teki sen, mihin me ei pystytä. Me ei koskaan pystytä. Eikä me selvitä tästä elämästä niin, ettei me koskaan tehtäisi yhtään virhettä uskovaisina tai ylipäätään niin kuin eri elämän alueen. Me tehdään jatkuvasti jotakin väärin. Ei me selvitä niin, että me voitaisiin aina valita niin kuin just sen täysin oikea, aina oikea vaihtoehto monista eri vaihtoehdoista. Ja ei me aina kuljeta oikeaa tietä, eikä me tehdä oikeita valintoja tai päätöksiä. Ja sittenhän tulee vielä sekin, että mä mietin kuin sitäkin, että se ei ole niin kuin pyhempää, että jos me niin kuin sanotaan vaikka näin, että tai ajatellaan niin kuin näin, vaikka mäkin olen ajatellut kyllä näin, mutta mä uskon, että se ei ole näin, että jotenkin, että mä olisin niin kuin pyhempi, että jos mä sanon näin, että Jumala, että tapahtuuko sun tahto mun elämässä, tai jos mä sanon vaikka, että Jumala, että mä annan sul mun tahdon, siis ymmärtäkää tää niinku oikein, koska mäkin olen monesti niin todellakin, niin mä rukoilen, että Jumala, tapahtuuko sun tahto mun elämässä, ja mä olen alistanut mun tahdon Jumalan tahdon alle ja näin. En mä sano, että siinä olisi mitään pahaa, mun täytyy varmaan niistä väliin hetkinen, vaan mä haen jostakin paperi hetki vaan. Mutta
mutta et mitä me itse tahdotaan. Että tavallaan niin kuin mun mielestäni, että eihän se ole niin, että jos Jumala on luonut meistä kaikista erilaisia, että meillä on erilaiset sielut ja erilaiset persoonat. Ja mun mielestä se sieluhan katsotaan, että se on just se meidän sama, niin kuin totta kai se on se just, joka elää ikuisesti. Ja että se meidän sielu niin kuin elää vielä meidän kuoleman jälkeenkin, mutta mun mielestä siihen meidän sieluun liittyy meidän persoonallisuus, meidän tapa nauraa ja mikä on meidän luonnetyyppi, ollaanko me ikään kuin vahvatahtoisia ihmisiä vai ollaanko me herkempiä, ollaanko me kiltempiä, ollaanko me niin kuin temperamenttisia, minkälaisia me ollaan, mikä on se meidän luonne, mitkä on ne meidän luonteen piirteet, mitkä on asioita, mitä me tykätään tehdä täällä elämässä ja mistä me ei tykätä, mitä asioita me arvostetaan, mitkä meillä on tärkeitä ihmissuhteissa, mitkä me on meidän arvot ynnä muuta. Ja mä niin kuin, toiset tykkää eläimistä. Toiset tykkää niin kuin ihmisten seurasta enemmän, toiset tykkää enemmän eläinten seurasta. Joku tykkää, niin kuin, joku haluaa vetäytyä yksinäisyyteen, joku haluaa olla ihmisten seurassa. Ja niin kuin, meitä on niin, kuin niin monenlaisia ihmisiä ja meidän luonteenpiirteet on erilaisia. Ja meidän luonteet on erilaisia, meidän toiveet ja unelmatkin on erilaisia. Ja jotenkin mulla tuli niin kuin just semmoinen aha-elämys, tämä oli niin kuin semmoinen valtava lahja, kun mä koin, että Jumala ei ole niin kuin mun unelmia vastaan tai mitä toiveita mulla on tai mitä asioita esimerkiksi mistä mä tykkään niin kuin täällä, mitä mä tykkään niin kuin tehdä tai harrastaa tai mitä, jos on jotakin semmoisia työhön liittyviä unelmia tai toiveita tai ihmissuhteisiin liittyviä tai ynnä muuta. Tai mitä asioita vaikka mä arvostan vaikka ystävässä tai puolisossa tai ylipäätään. Ja mä koin, että niinku, et me unohdetaan niinku liian helposti se, että me yritetään niinku tehdä kaikista ihmisistä samanlaisia. Ja siis myös puhujat ja saarnaajat ja semmoiset hengellisen työn tekijät, koska he on kaikki, jokainen meistä on oma persona, oma luonnetyyppi, niin se tulee niin kuin kaikesta läpi siitä, mitä me puhutaan, miten me asiat esitetään. Niin se ei tarkoita, niin kuin, että jos sä nyt tuut vaikka uskoon, sä tuut Jumalan luo, niin sit sun pitäisi alkaa niin kuin vaikka jos sä rupeat tekemään hengellistyötä tai jos sä puhut ihmisille Jumalasta, että sun pitäisi tehdä se sit niin kuin samalla tavalla kuin se joku toinen. Jos sä oot erilainen ihminen. Miksi et sä voi esimerkiksi, jos sä haluat jollekin ihmiselle joskus tuolla, ketä sä kohtaat, puhuu Jumalasta, niin jos sä kirjoitat vaikka runoja, niin miksi et sä voi kirjoittaa vaikka runoja, antaa sitä runoa sille ihmiselle. Ei se tarvi olla niin kuin traktaatti, minkä sä annat. Tai ei sen tarvi olla hengellinen lehti tai kirja tai joku CD tai DVD tai elokuva tai mitä tällaista. Sä voit tehdä sen just sillä tavalla, mikä on sulle niin kuin luonteenomainen tapa tehdä asia. Tai jos sä haluat tanssia, tai jos sä haluat laulaa. Ja se miten sä niin kuin teet, miten me jokainen just sitä hengellistä työtä, siis sitä työtä, mitä me tehdään Jumalalle, niin kuin mäkin olen just yrittänyt niin kuin tehdä tätäkin kanavaa, niin en varmaan ihan täysin vieläkään ole pystynyt tekemään sitä niin kuin mä haluaisin, mutta olen tosi paljon kuitenkin pystynyt. Sen takia tässä on niin paljon erilaisia juttuja mun kanavalle, että on tanssia ja on laulua ja on musiikkia ja on puhetta. Kun mä tykkään erilaisuudesta, mä tykkään tehdä erilaisia asioita, mä tykkään kokeilla erilaisia asioita. Mä en halua tehdä aina asioita samalla tavalla ylipäätään muutenkaan niin kuin mun elämässä. Ja sitten se on niinku ihana, että Jumala on vapauttanut meidät käyttämään meidän luovuutta niinku, sillä tavalla, kun me sitä käytetään. Ja se tuo hänelle kunnia, koska hän on tehnyt meistä ihan tarkoituksella erilaisia ihmisiä. Ja jos me ollaan vaikka semmoisia ihmisiä, että me innostutaan hirveästi, niin kuin mä oon esimerkiksi semmoinen, että mä innostun hirveästi jostain välillä joku ihana joku juttu tai joku idea tai joku suunnitelma tai joku juttu. Ja sit mä oon ihan niin kuin
niin kuin tulta ja tappuraa ja mä niin kuin lähden niin kuin innolla, niin kuin, että jee, niin kuin, että nyt mä haluan heti tämän toteuttaa ja näin. Ja sitten vähän ajan päästä mun into laantuu ja voi olla, että riippuu mitä sit siinä tapahtuu, niin voi olla, että mä menetän kokonaan mun mielenkiinnosta asiaa kohtaan myöhemmin. Mutta se on mun luonteeni ja mä oon tottunut siihen. Ja sitten tulee taas muita, mä saatan innostua taas muista asioista. Niin se ei tarkoita, niin kuin, mä en usko siihen, että Jumala haluaa, että mä muutun niin kuin erilaiseksi luonteeltani sillä tavalla, että ikään kuin mun into ei koskaan enää lopahtaisi, eikä mun mielenkiinto, vaan että ikään kuin mä vaan sit väkisten jonkun jutun veisin loppuun asti. Vaan että mä koen, että Jumala on antanut meille tilaa, niin kuin, me saadaan olla se ihminen, mikä me ollaan. Et hän on ihan tarkoituksella tehnyt meistä erilaisia, koska se tuotti hänelle iloa. Ja hän suunnitteli meidät jo siellä äidin kohdussa, että minkälaisia meistä tulee. Niin kuin se, että esimerkiksi kuin pitkiä tai lyhyitä me ollaan, niin Jumala määräsi sen ja päätti sen. Tai minkä väriset silmät meillä on, tai minkälainen luonne tai persoonallisuus, tai millainen sydän meillä on, minkälainen sielu meillä on, mikä on se meidän rakkauden kieli. Ja ylipäätään niin kuin kaikki tällaiset asiat Jumala on, niin kuin, että tavallaan se on niin, kuin niin hullu, että miten me sitten jotenkin ajatellaan, että, me sit, että Jumala haluisikin, että me ollaankin erilaisia, jotenkin erilaisia. Niin ei Jumala halua meistä kaikista samanlaisia. Ei hän halua, että me tehdään hengellistyötä tai että me ollaan niin kuin kaikki samalla tavalla, saman kaavan mukaan. Ei hän halua, että kaikki seurakunnat on samanlaisia. Ei hän halua, että kaikki uskovaiset on samanlaisia. Ei hän halua, että kaikki ystävyyssuhteet on samanlaisia tai kaikki avioliitot on samanlaisia. Mä tarkoitan siinä mielessä, että totta kai me tuodaan niin kuin kaikkiin näihin se oma semmoinen, ne omat ikään kuin mausteet mukanamme, koska mulla on erilaisia ihmisiä. Ja ei kaikki luovuuskaan ole samanlaista. Esimerkiksi kaikki tanssijat ei ole samanlaisia todellakaan. Tanssiikin on olemassa niin kuin miljoonia erilaisia variaatioita, esimerkiksi pelkästään jo tanssista. Niin me ollaan niin jotenkin mä mietin sitäkin, että tuli tuossa mieleen ennen tätä videoa, kun mä mietin tätä aihetta, niin mieleen sekin, kun Jeesus valitsi 12 opetuslasta ja yksi heistä oli tosiaan Pietari. Ja Pietarihan oli tämmöinen intohimoinen mies ja tämmöinen kiihkeä ja temperamenttinen ja äkkiä syttyvä ja näin. Ja sit hän tosiaan kielsi Jeesuksen 3 kertaa. Ensin hän oli, että Jeesus, että mä en ainakaan, että jos kaikki muut sut hylkää, niin minä en ainakaan. Ja sit se oli, kuitenkin hän sit katui tosi katkerasti ja itki jälkikäteen, kun hän oli Jeesuksen 3 kertaa kieltänyt. Eli joku olisi voinut vetää semmoisen johtopäätöksen, tai joku voi ajatella, että no Pietari nyt vasta onkin epävakaa ihminen, että jos hän nyt tolleen noin tunteetkin heittelehtii noin, ja hän on toisena päivänä sanoo toista ja toisena päivänä toista, niin miten niin kuin semmoinen ihminen nyt ei ainakaan, semmoiseen ei voida ainakaan, Jeesus ei ainakaan voi luottaa. Ja kuitenkin Jeesus sanoi nimenomaan Pietarille ja Pietarista, että hän sanoi, että sun nimes olkoon, hän muutti Pietarin nimenkin, en mä muista mikä hänen nimi oli ennen sitä. Ja sanoisi, että tälle kalliolle minä perustan tai rakennan seurakuntani. Eli Pietarista tuli sen seurakunnan kallio. Eli Jumala voi kyllä käyttää ihan minkälaisia luonnetyyppejä ja ihmistyyppejä tahansa. Ja Jumala voi niin kuin valita omiin tehtäviinsä ja eri paikkoihin. Et se ei niin kuin... Ei, meidän luonne ei ole niin kuin minkälaisena estenä Jumalalle. Mutta totta kai mä uskon kuitenkin siihenkin, että semmoinen minkälainen luonne meillä jokaisella on, niin Jumala jo alkujaan sen suunnitellut niin, että mitä hänellä sitten on tehtäviä meidän varalle, niin me sovitaan just niihin. Mutta sitten myöskin niin kuin se, että mä koen, että se oli niin valtavan kaunis lahja se, että mun ei tarvikaan niin kuin yrittää
ansaita Jumalan rukousvastauksia tai niitä hänen ihmeitään jotenkin olemalla pyhä tai hyvä uskovainen tai tekemällä kaikki oikein, vaan mä voin saada Jumalat lahjoja, vaikka mä olisin tosi epäonnistunut tai vaikka mä olisin rikkinäinen tai vaikka mä olisin vielä niin kuin ehjä tai vaikka hänen työnsä mussa olisi kesken. Niin se ei estä sitä, että Jumala voi antaa mun lahjoja tai että hän voi osoittaa mulle rakkautta tai että hän voisi antaa mun niitä rukousvastauksia. Ja tavallaan niin kuin mä koin niin kuin sen Jeesuksen rakkauden, tunsin sen. Ja hän oli hyvin lempeä. Ja mä uskon, että hän haluki kaikille niin kuin sellaisille, jotka on nyt niin kuin tosi väsyneitä semmoiseen kaikkeen suorittamiseen ja semmoiseen, että yrittää olla jotakin, vaikka ei jaksaisi olla. Vaikka oikeastaan niin haluaisi vaan luovuttaa. Niin me voidaan tulla niin kuin nyt Jeesuksen, vähän niin kuin Jeesuksen jalkojen juureen, istua vaan siihen tai nojata hänen jalkoihin ja vaan olla just sitä, mitä me ollaan. Hän rakastaa meitä silti. Mulla on joku semmoinen, en tiedä mistä, en nyt ole niin paljon miettinyt, mistä se johtuu, mutta saattaa olla, niin kuin, että monissa, mitä mulla on itsellä jotain toiveita tai unelmia, tai minkälaisia vaikka, tai minkälaisia ystäviä ehkä mä vaikka haluaisin, tai jotakin. Meillähän voi olla tämmöisiä unelmia ja toiveita, vaikka just ystävien suhteen, tai jonkun tulevan puolison suhteen, tai näin. Ja sitten välillä, niin kuin, tai vaikka työn suhteen, tai asunnon kodin suhteen, tai asuinpaikan suhteen, mitä ne nyt onkin, mihin ne nyt sitten liittyykin. Ja sitten mä välillä, niin onhan mä kertonut, ja mä tietysti Jumala tietää kaikki mun toiveet ja unelmat, ja olen kertonut, puhunutkin Jumalan kanssa niistä näin. Mutta sitten mä huomaan, että välillä hiipii joku semmoinen tosi outo semmoinen, että voinkohan mä niinku tällaista pyytää Jumalalta, että jos on joku mun toive tai unelma. Jos on joku semmoinen, että mä kerron jotain yksityiskohtia Jumalalle ja pyydän tai jos se voi olla vaikka ihan vaikka joku, vaikka että haluaisin jonkun tietyn vaatteen tai joku juttu ostaa tai saada tai jotain tällaista. Se voi olla semmoinenkin. Niin sit saattaa ajatella välillä, että jotenkin, että mun tulee semmoinen välillä semmoinen kauhea pelko, että jos Jumala ei vastaakaan, että onkin väärin, että mä esitän hänelle, että ehkä mun pitäisi niinku vaan tyytyä siihen, mitä hän mulla antaa, mitä tässä matkan varrella tulee niin kuin vastaan, mutta et tuskinpa Jumala, niin kuin, vähän semmoinen jännä ajatus siellä taustalla, että tuskinpa Jumala niin kuin, haluaa antaa mun just tällaista, mitä mä itse haluaisin. Ja mä mietin, niin kuin, että mistä ihmeessä tämmöisiä ajatuksia tulee, että minkä takia Jumala olisi sellainen. Ja jotenkin sillä tavalla toi leffa nyt tällä kertaa, niin se niin kuin toimi tämmöisenä vapauttavana tekijänä, kun mä koin, että et ihan samalla tavalla kuin tämä nainen, niin lopulta oppi siihen, että hän oli niin kuin uskollinen itselleen. Että hän oli uskollinen sille, että mitä hän itse halusi ja mitkä asiat oli hänelle tärkeitä. Että hän vaan yrittänyt, niin kuin hän kanssa yritti tosiaan vaan niitä kaikkia muita ihmisiä ja niitä sulhasiakin, niin hän yritti miellyttää ja olla niille se, mitä he haki niin kuin naisesta. Mutta sitten hän unohti niinku sen, että mitä hän itse haluaa. Niin se jotenkin niinku vapautti mua, että hyvänen aika, että se, että mitä mä haluan ja mitä sä haluat, niin kyllä ne mahtuu Jumalan suunnitelmiin. Jumalan suunnitelmissa on tilaa sille, mitä sä haluat, mistä sä unelmoit. Mä tarkoitan näille yksityiskohdille. Et kun mä huomaan, että hirveän monet, mitä mä oon kuunnellut, niin kun videoilla puhutaan, niin kauheasti toistellaan tällaista. Ja oonhan mä omastakin elämästä sen huomannut tänne. Kyllähän se pitää paikkansa, että monesti, kun rukoillaan jotain Jumalalta, niin mä oon monesti tosi yksityiskohtaisestikin rukoillut jotain tiettyjä asioita. Niin sitten esimerkiksi on ollut jotain lomamatkoja, mitä mä oon tehnyt.
niin sit, niistä on tullut eri, ihan erilaisia kuin mitä mä kuvittelin, mutta niistä tuli kuitenkin ihania. Mutta siellä oli joukossa sitten kuitenkin, että oli asioita, mihin mä pettyin, tai oli rankkaa, tai oli vaikeat vaikka niillä matkoilla. Niin, niin tavallaan, että on ikään kuin sitten vähän semmoinen, että ikään kuin että ajattelee helposti, että no, että Jumala kyllä vastaa, hän tekee sen, mitä hän lupaa, mutta se sit kannattaa tyyliin varoitella, ehkä monet puhujatkin koko ajan varoittaa, että niin, että Jumala ei toimi sit niin kuin sä luulet. Että Jumala ei välttämättä vastaa sillä tavalla, kun sä odotat. Että asiat ei tapahdu niin kuin sä odotat. No se on tietysti hyvä aina muistaa, mutta niin kuin, sit tulee helposti semmoinen pelko, että niin, että tarkoittaako se sitä, että mikään ei tapahdu niin kuin mä odotan. Että se, mitä Jumala vastaa, niin että ikään kuin, että yksi asia sit siitä, mitä mä toivoin, oli niin, mutta 99 muuta asiaa, ne meni kaikki ihan eri tavalla kuin mä olisin toivonut tai halunnut. Niin tietysti mä nyt en osaa tähän vastata, että miten Jumala toimii niissä meidän asioissa, mutta mä uskon kuitenkin siihen, että ei Jumala tarkoittanut, että ikään kuin että me hylättäisiin niitä meidän toiveita tai niitä meidän unelmia, mitä meillä on elämän suhteen. Tietenkin totta kai, ettei ne ole ristiriidassa Raamatun kanssa, mutta niin kuin se, että yleensä niin, ja joka tapauksessa niin, ihan niin kuin lapsetkin voi esittää niin kuin vanhemmilleen toiveita joululahjoista tai muista lahjoista, niin kyllä mä uskon, että Jumalahan on meidän isä, niin hän toivoo, että mekin hänelle niin kuin kerrotaan ihan yksityiskohtaisesti, että mitä me toivotaan, että mitä asioita me haluttaisiin tai mitä on ne meidän unelmat. Mä uskon, että Jumalassa on niin paljon tilaa, että hän antaa tilaa niille meidän unelmille. Vaikka kaikki niistä ei toteutuisi, mutta mä uskon myös, että kyllä hän toteuttaa myös niitä meidän unelmia todellakin. Ja itse asiassa onhan hän munkin elämässä monesti, niin hän on antanut mulle sitten lopulta jotakin niin kuin ikään kuin vielä enemmän. Et ikään kuin jotain vastauksia, mitä on tullut, niin Jumala on antanut, niin kuin sitten mä huomaan myöhemmin, että hei tässä, mitä hän antoi mulle, niin tässä hän tuli, niin kuin, tämä oli niin kuin sellainen paketti, että tässä tuli niin kuin pakettina paljon muutakin kuin mitä mä edes tajusin tai niin kuin, en ole itse olisi tajunnut edes pyytää, niin Jumala antoi niin kuin enemmän kuin mä pyysin. Mä uskon, että Jumala haluaa kysyä niin kuin meiltä ja sultakin, että mitä sä oikeasti haluat? Mitä sä oikeasti haluat? Tehdään sen tossa. Ja sitten toinen juttu, että milloin me ollaan vietetty aikaa ihan silleen rauhassa niin kuin Jeesuksen kanssa. Ihan semmoista niin kuin kahdenkeskistä aikaa. Ei sellaista, että ikään kuin me vaan rukoiltaisi jotain tai rukoiltaisi toisten ihmisten puolesta tai oltaisi työnteossa ja samalla rukoiltaisi siinä, vaan että et ihan semmoista, niin kuin, että hengailtaisi vaan hänen kanssa, ihan, että vaan hengailtaisi Jeesuksen kanssa. Että oltaisi se oma itsemme. Mä uskonkin, että ihminen kasvaa parhaiten sellaisessa ympäristössä, että kun hänellä on paljon tilaa. Hänellä on paljon tilaa niin kuin laajeta ja levittäytyä ja ei ikään kuin semmoisessa, että tulee semmoista, niin kuin, että puserretaan joka puolelta ja ikään kuin vaaditaan tai pelotellaan tai kontrolloidaan tai manipuloidaan, vaan ikään kuin. Ja mä koen, että mä uskon, että Jumala tosiaan, hän kyllä niin kuin just sillä tavalla ympäröi niin kuin meidät rakkaudellaan. Että siinä on niin kuin tilaa kasvaa niin kuin kasvi tai kukkanen kasvaa. Niin kuin, että se rakkaus on se paras ympäristö niin kuin kasvulle. Ja rakkaus antaa tilaa. Ja itse asiassa mä koen, että mun pitää näyttää oikein, kun tää on muuten.
Saint Paulia, niin, tota noin, niin sehän silloin, kun mä oon tämän joskus ostanut, niin silloin siinä oli näitä kukkia. Ja nyt se oli pitkään, että siinä ei ollut kukkia. Nyt yhtäkkiä tähän on uudelleen kasvanut kaksi ihanaa valkoista. Mun mielestä tämä jotenkin ainakin mulle, mä muistaakseni mä katsoin tämän kukkasen merkityksenkin joskus netistä, mutta ainakin mulle tämä nyt niin kyllä edustaa niin kuin jotakin, että jotakin uutta on syntynyt, kun avia valkoisia kukkasia, ikään kuin sellaista, että jotain syntyy uudelleen ja jotain puhdasta, jotain uutta. Ja myöskin mulle tulee mieleen tästä se, ja muistaakseni tämän kukan nimikin juontui siihen just Saulus Tarsolaiseen, eli siis Paavaliin. Niin, että jos ajattelee Paavalin elämää, niin Paavalin elämässähän tapahtui se muodonmuutos ja täyskäännös, ja hänestä tuli niin kuin uusi ihminen, hän sai uuden nimenkin. Niin tavallaan niin halusin näyttää, että se on jännä, että nämäkin on nyt tässä nyt ihan, niin kuin ihan viime aikoina vastaan tullut nämä kukkaset ja sitten ne puhkeskukkaat. Ne oli ihan semmoisia, ne oli niin kuin kiinni ja nyt ne on puhjennut ihan näinä viime päivinä niin kuin kukkaa. Mä en usko, että on sattumaa, kun Jumala puhuu tosiaan niin kuin tavalla ja toisella, mutta että ihmiset ei vaan sitä välttämättä tunnista niin kuin Jumalan puheeksi kaikkea. Ja mä näin itse asiassa, se oli kuin mainoslehti, niin ihan näinä päivinä näin semmoisen tekstin myöskin, otsikko pani silmään, missä luki, että pannaan pyörät pyörimään. Ja mähän puhuin tästä Jumalan pyöristä niin mun aikaisemmilla videoilla, niin Jumala niin kuin muistuttaa siitäkin, ja, että Jumala laittaa asioita liikkeelle. Mutta mä uskon, että ei ole tarkoitus, että me laitetaan itsemme johonkin semmoisiin väkistä johonkin semmoisiin muottiin, että me kelvattaisi Jumalalle tai toisille ihmisille, tai että me päästäisiin johonkin päämäärään. Vaan että on tarkoitus, että me ollaan niin kuin koko ajan uskollisia myös itsellemme, ja että me ollaan niin kuin hyviä tällaisena kuin me ollaan. Jumala loi meidät erilaiseksi. Jos sä oot tavallaan niin kuin, teet hitaasti sun päätöksiä tai sä oot semmonen rauhallinen ja hitaampi päätöksissä se liikkeissäs, niin ei se tarkoita, että yhtäkkiä Jumala haluaisi muuttaa sut niin kuin täysin päinvastaiseksi. Tai jos sä oot semmonen, että sä oot herkästi syttyvä ja nopea, teet nopeita päätöksiä, valintoja, noudatat mieleyhtymiä ja mielijohteita tai jotain tällaista, niin ei Jumala halua muuttaa sua niin kuin semmoiseksi, että yhtäkkiä susta tulee semmoinen vakava ja sä harkitset jokaista päätöstä monta päivää, että sä et enää uskalla tehdä minkälaisia päätöksiä. Mä oon kokenut niin kuin tämänkin, kun itse on semmoinen, että tekee nopeasti ja sitten kun huomasi elämässä, että siitä ei seurannut niin kuin hyvää, että kun teki kaikkea, mitä vaan mieleen juolahti, niin ja nopeita päätöksiä teki, niin sitten jotenkin mä oon käynyt sitä sellaistakin vaihetta, että sitten ei oikein niin kuin enää ei uskalla tehdä minkäänlaisia päätöksiä, kun jotenkin on niin epävarma, että no mikä päätös sitten on oikea. Mutta ehkä mä uskon, että tämä riittää nyt tästä, mitä mä niin kuin puhun. Et mä luulen, että olisi ehkä tärkeää nyt, että rukoillaan, ollaan tässä Jumala edessä. Rukoillaan vielä niin kuin yhdessä. Prekielele sando perla de canta sientes ancorda sela kentos. Credera prastoros mec traboios. Trabolore pandia sando lectamiases. Isä, anna meidän nähdä sun hymy. Anna meidän nähdä, Isi, miten sä hymyilet meille. Meille, jotka ollaan niin kuin tosi väsyneitä kaikkeen, Herra, suorittamiseen ja semmoiseen, niin kuin me yritetään olla kaikille niin kuin kaikkea. Ja Jeesus, tuu sä meidän luo ja kohtaa sä meidät. Anna meidän tuntee Jeesus sun lempeen rakkaus. Anna meidän tuntee Jeesus sun rakkaus. Pelasta meidät. Auta meitä. Puhu meille Jeesus kauniit sanoja.
meidän sydämeen. Jeesus, vapauta meidät, ettei meidän tarvitsisi yrittää esittää sulle mitään, eikä toisillekaan ihmisille. Että me voitaisiin olla aitoja sitä, mitä me ollaan. Me ollaan kuitenkin armahdettuja syntisiä. Ei meistä tule pyhimyksiä sen jälkeen, kun me tullaan uskoon. Mutta me turvaudutaan Jeesus suhun ja sun tekemään työhön ristillä. Jeesus, anna anteeksi meidän kaikkien synnit. Anna anteeksi meidän kaikkien virheet ja laiminlyönnit. Kiitos Jeesus, että sä kasvatat meidän luottamusta suhun silläkin tavalla, että sä koko ajan uudelleen ja uudelleen osoitat, että sä oot meidän uskollinen. Sä olet uskollinen kerta toisensa jälkeen, vaikka me oltaisiin oltu uskottomat. Jeesus, anna sun rakkauden kasvattaa meitä, opettaa meitä. Jeesus, anna meille hyvä elämä. Semmoinen, mikä on oikeasti hyvä elämä. Sun silmissä, Jeesus. Anna meidän nähdä, mikä elämässä on oikeasti tärkeää, mikä meidän omassa elämässä on oikeasti tärkeää ja mikä ei. Jeesus, jos me ollaan laiminlyöty itsestä huolehtimista, jos me ollaan niin kuin vetämässä itseämme ihan piippuun, eikä me vaikka muisteta levätä välillä tai huolehtii herra meidän terveydestä tai meidän unesta tai ruoasta tai jostakin semmoisesta, niin kuin, mikä liittyy hyvinvointiin, että ihminen voi hyvin. Niin me ollaan kuitenkin Pyhän Hengen temppeli, niin Jeesus, mä pyydän, että auta meitä, tuu sä auttamaan meitä ja vapauta meidät huolehtimaan, Jeesus, niin kuin myöskin tästä meidän fyysisestä ruumista ja meidän hyvinvoinnista ja siitä, että me voitaisiin niin kuin hyvin. Että Jeesus, siinä ei ole mitään syntiä. Se ei ole jotenkin niin kuin vähemmän tärkeää. Jeesus, on meidän elämän lähde. Ja vapauta sinä meidät iloitsemaan niin kuin pienistäkin asioista. Ja kaikista hyvistä asioista, ihan niin kuin että just niin kuin, että ne olisi tullut Jumalalta meille, että ne on kaikki lahjoja meille, niin kuin ne onkin, mutta me monesti ei sitä, me ei niin kuin ajatella enää. Monet hyvät asiat meidän elämässä on niin kuin tavallaan itsestäänselvyyksiä, ja ne on kuitenkin sun osoituksia Jumala, sun uskollisuudesta meitä kohtaa. Ja sun hyvyydestä, ja ne on sun lahjoja. Jeesus, vapauta meidät, Jumala, vapauta meidät semmoiseen niin kuin lapseuden henkeä, että me voitaisiin olla niin kuin lapsia isä sun seurassa. Ja me voitaisiin tuntea isä sun isän rakkaus ja se, että oikeasti sä oot meidän isä. Että me lakattaisiin Jumala pelkäämästä sua silleen niin kuin väärällä tavalla. Koska pelkoa ei rakkaudessa ole. Rakkaus karkottaa pelon. Isi, lähetä sä semmoisia oikeanlaisia ihmisiä meidän elämään, jotka vois osoittaa meidän rakkautta. Semmoista rakkautta, että se vois karkottaa niin kuin meidän pelon. Anna meidän itse tuntea se, että me ollaan sun kanssa, niin anna sun rakkauden karkottaa meidän pelon. Isi, ota pois sellainen epämääräinen paha olo ja semmoinen ahdistus ja semmoinen pelko ja masennus ja murhe, mikä liittyy sellaiseen, että me yritetään jotenkin suorittaa tai olla niin kuin tarpeeksi hyvin Jumala niin kuin sulle tai saada niitä rukousvastauksia tai yritetään olla tarpeeksi hyvin joku ihmisen edessä. Jeesus, vapauta meidät tästä niin kuin ihmisten orjuudesta, ihmisten miellyttämisestä ja Isä, se on sun tahto, että me laitetaan terveet rajat meidän ja toisten ihmisten väliin. Herra, me puolustetaan itseämme. Trecore descendes. Te
voi enää anaconda sen edes. Ja meidän ei tarvitse enää pelastaa maailmaa, koska me ei edes siihen pystytä. Ja sä, Jeesus, teit sen jo. Sä pelastit jo sillä, kun sä kuolit ristillä. Se teko, se riitti siihen, että sä pelastit koko maailman, Jeesus. Me ei voida olla jumalia, me ei voida pelastaa ketään enää. Ei edes itseämmekään. Me pitää jättää se Jumala sulle. Sä saat vapaat kädet, Isä. Auta meitä oikealla tavalla irrottamaan otteemme niin kuin asioista, millä me ei pystytä mitään. Että me annettaisiin Jumala sulle vapaat kädet. Toimi meidän elämässä ja niiden toisten ihmisten elämässä. Mutta Jumala, näytä sä meille kaikille, että kuinka kauniita me ollaan. Kuinka kauniita meidän sielut on ja kuinka kauniita meidän persoonallisuus on. Ja Isä, restauroi se jotenkin, mitä vihollinen on tehnyt tuhoa ja mitä me itsekin ollaan tehty tuhoa, niin kuin meissä itsessämme. Niin Isä, restauroi, anna meille takaisin se, mikä tekee meistä sen persoonallisen, omalaatuisen, omanlaisen ihmisen, Isä. Anna meille semmoiset oikeanlaiset, Isä, silmät nähdä ne toisetkin ihmiset sillä tavalla, kun sä näet, koska sä nautit, Isä, kaikista eri luonteenlaaduista, persoonallisuuksista ja erilaisista ihmisistä. Sen takia sä teit meistä erilaisia. Ihan erilaisia samalla tavalla, kun sä loit luonnossani eläimistä ja kasveista, niin tää on täynnä niin kuin erilaisuutta koko maailma. Niin sä tykkäsit Jumalan vaihtelusta. Sä et tehnyt meistä kaikista samanlaisia. Sä et tehnyt luonnostakaan niin kuin samanlaista, vaan se on semmoinen täynnä kaikki erilaisia juttuja. Niin Isi, mä pyydän, että ota pois meiltä kaikki semmoinen väärä syyllisyys, jos me koetaan syyllisyyttä. Että jos me ollaan ihmisiä, että me nautitaan vaikka älyllisistä keskusteluista jonkun toisen kanssa. Tai jos me tykätään musiikista tai jos me tykätään huumorista, me haluttaisiin vaan nauraa ja iloita. Pitää hauskaa. Tai jos me ollaan ihmisiä, jotka haluaa vetäytyä yksinäisyyteen ja niin kuin pois toisten seurasta olla vaan Jumala sun kanssa. Tai jopa vaikka yksin omien ajatusten kanssa. Niin Jumala, ei meidän tarvitse tuntea syyllisyyttä näistä asioista, Isä. Me ollaan erilaisia. Ja sä oot kuitenkin joka paikassa meidän mukana. Sä oot joka paikassa koko ajan läsnä. Isi, auta, ettei me enää yritetä jotenkin tukahduttaa sitä, mikä on se meidän niin kuin luonne tai ne luonteen piirteet. Ja Jumala, mä Pyhä Henki, vapauta kaikista semmoisista ihmisten tekemistä ikeistä, mitä ihmiset on meidän päällä laittanut tai mitä me itse ollaan laitettu, Isä. Murra sä kaikki ikeet, Isä. Avaa meidän sydän, Isä, ottaa vastaan sun rakkaus. Kiitos, että Jeesus teki jo kaiken, mitä piti tehdä. Kaiken, mitä piti suorittaa. Jeesus teki jo. Tietenkin se tarkoittaa, Herra, että totta kai sä oot tarkoittanut, Isä, että me mennään hengen mukaan eikä meidän lihan mukaan. Mutta Herra, kun me ei koskaan kuitenkaan edes hyvillä teoilla me voida kelvata sulle, Jumala. Me ei olla täydellisiä. Niin Isä, meidän täytyy niin kuin, se lähtökohta pitää olla oikeissa. Anna Isi sun, anna sun Pyhän Hengen meitä auttaa kaikkiin, Isi, vaeltamaan vapaudessa. Oikealla tavalla, sillä tavalla, kun sä oot tarkoittanut, Isää. Ja ettei me, Herra, mentäis sen mukaan, mitä jotkut toiset ihmiset sanoo, tai et me ajatella, että meidän ei tarvitse toimia niin kuin aina ennenkin on toimittu, vaan Jumala, että jotenkin, että me uskallettaisiin irtautua sit niistä muoteista ja semmoisista vääränlaisista säännöistä, Isää. Isä, mä en puhu tässä mitään niin kuin raamattua vastaan, enkä Jumala niin kuin sun tahtoa vastaan, vaan
Mä puhun siitä, että niin kun ei ole vain yhtä oikeaa tapaa niin kun tehdä joku asia, niin kuin mä yritin tässä selittää. Vaan että asiat suodattuu meidän persoonien luonteiden läpi ja kautta. Ja kosella leha tesando lidi kendesos. Kefaninen asiantasta rohaa. Auta meitä ole aitoja. Auta meitä ole isi omi itseämme. Shenorlea pestando. Shenana kandeas. Isi, ota pois se semmoinen rangaistuksen pelko. Anna sun rakkauden tulla ja aja pois, niin kuin, että se vaan häivyttää kaiken pelon niin kuin meiltä. Ota, että me isi voitais tuntea, että me ollaan turvassa, kun me ollaan sun kanssa. Ja että me ollaan niin kuin turvassa sun luona. Paljasta sä kaikki tämmöiset vihollisen valheet siinä, missä me ollaan ne uskottu ja vapauta isi meidät kaikki siihen Jeesuksen vapauteen. Ja me voitaisiin sä pukeutua niin kuin me halutaan ja tradition religion taas. Meillä voisi olla semmoiset hiukset, kun me halutaan. Meidän tapa puhua voisi olla se meidän oma tapa puhua ja meidän tapa toimia voisi olla se meidän oma tapa toimia. Isi, anna vaan se sun vapauden vaan lisääntyä meidän elämässä. Kiitos sisään. Aamen. Okei. Pyhä Henki, mä vielä rukoilen nopeasti. Että jos mä sanoin jotakin väärin, niin oikaise sä se. Ja jos jäi jotain puuttumaan, niin lisää mitä muut jäi puuttumaan. Ja Jumala puhuu vielä kaikille ihmisille tämän videon jälkeenkin. Niin puhu meille jokaiselle, mulle myös itselleni. Mitä sun pitää lisätä vielä jotakin tai selittää Jeesuksen nimessä. Aamen. Jumala ei ole meitä vastaan, vaan Jumala on meidän puolella. Ja hän auttaa meitä niin, että me päästään siihen maaliin tai niihin, mihin me ollaan niin kuin matkalia. Meillä ollaan ehkä monesti omin voimin yritetty päästä johonkin tiettyyn päämäärään, niin Jumala auttaa meitä. Okei, olkaa siunatut.